Mikä on suosikki lapsuusmuistosi? Luulen, että se on se aika, kun rakensin jättimäisen linnoituksen olohuoneeseeni. Linnoitus. Kuulostaa ihastuttavalta. Millä rakensit sen? Käytin peittoja, tyynyjä ja jopa tuoleja. Se oli kuin oma salainen valtakuntani. Minulla oli samanlainen kokemus. Rakensin kerran niin suuren linnoituksen, että vanhempani luulivat sen olevan uusi huonekalu. Tosi hulvatonta. Kutsuitko ketään sisälle? Totta kai. Kutsuin koko naapuruston. Meillä oli mahtavat teekutsut. Teekutsut linnoituksessa. Kuulostaa lumoavalta. Mitä tarjoiltiin? Meillä oli leikkikeksejä ja mehua. Se oli kaikkien aikojen paras juhlaateria. Olisin mielelläni liittynyt niihin juhliin. Oliko teillä mitään pelejä? Kyllä. Leikimme piilosta linnoituksessa. Se oli jännittävää. Voin vain kuvitella, kuinka hauskaa se oli. Jäitkö koskaan kiinni? Kerran, mutta piilouduin ovelasti tyynykasan taakse. Nerokasta. Jäin aina kiinni, koska nauroin liian kovaa. Naurua on vaikea peittää. Entä sinä? Oliko sinulla ikimuistoisia pelejä? Kyllä. Leikimme taklausta takapihalla. Minä olin aina se. Ymmärrän kyllä. Sen oleminen on sekä hauskaa että uuvuttavaa. Ehdottomasti. Ne olivat huolettomia päiviä, täynnä naurua ja seikkailua. Vaalin noita muistoja. Ne muistuttavat minua lapsuuden ilosta. Todellakin. On ihanaa muistella tällaisia onnellisia aikoja. Olen samaa mieltä. Ehkä meidän pitäisi luoda uusia muistoja tänään. Kuulostaa loistavalta idealta. Mitä meidän pitäisi tehdä? Käykäämme leikkipuistossa ja kokoomusekaamme uudelleen nuo hetket. Täydellistä. En malta odottaa, että pääsen keinumaan kuten ennen. Muistatko Puumajan vanhassa naapurustossani? Se, jonka huhuttiin olevan kummitteleeva. Kyllä. Olin niin utelias siitä. Oletko koskaan tutkinut sitä? Niinpä. Se tuntui taianomaiselta, aivan kuin satukirjasta. Halusin aina mennä sisään, mutta olin liian peloissani. Mitä löysit? Vain vanhoja huonekaluja ja paljon hämähäkinseittejä, mutta se tuntui seikkailulta. Kuvittelitko, että se oli salaisen klubin koti? Ehdottomasti. Leikin, että se oli vakoojien päämaja. Tuo on nerokasta. Oletko koskaan kutsunut ketään mukaan vakoilutehtävääsi? Kyllä, paras ystäväni ja minä kehitimme salaisia koodeja kommunikoidaksemme. Loistavaa. Mitä koodeja siinä oli? Yksi käytti värejä. Jos sanoin sininen, se tarkoitti, että meidän piti tavata Puumajassa. Tykkään siitä. Olit aika luova lapsi. Kiitos. Se teki seikkailuistamme jännittävämpiä. Kumpa olisin liittynyt seuraasi? Kuulostaa niin hauskalta. Olisitpa pitänyt. Meistä olisi voinut tulla kaupungin parhaat vakoojat.
Kuvittele kaikkia salaisuuksia, joita olisimme voineet paljastaa. Ja kaikki ne seikkailut, joita meillä olisi voinut olla. Voin kuvitella meidät hiippailemassa ympäriinsä väistellen kuvitteellisia roistoja. Kyllä. Ja käyttämällä salaisia koodejamme yhteydenpitoon. Olisimme voineet olla sankareita omassa pienessä maailmassamme. Nuo päivät olivat todella erityisiä. Kaipaan sitä huoletonta henkeä. Minä myös. Luodaan tänään oma salainen paikkamme. Kuulostaa upealta suunnitelmalta. Mitä me rakentaisimme? Seikkailuista puheen ollen, muistatko suuren keksiryystön? Voi kyllä. Se oli yksi lapsuutemme jännittävimmistä seikkailuista. Kaikki alkoi siitä, kun löysimme keksipurkin ylimmältä hyllyltä, eikö niin? Juuri niin. Tiesimme, että meidän oli laadittava suunnitelma sen saavuttamiseksi. Muistan, että ehdotit ihmispyramidia. Se oli kunnianhimoista. Se tuntui parhaalta idealta sillä hetkellä. Kuinka se voisi epäonnistua? No melkein meni. Melkein menetin tasapainoni hartioillasi. Muistan sinun huutavan, älä liiku, kun horjuin. Ja sitten koko pyramidi romahti kikatuksen riehaan. Olimme jauhojen ja naurun peitossa. Se oli aivan mahtava sotku. Mutta emme luovuttaneet. Mikä oli seuraava suunnitelmamme? Päätimme käyttää luudanvartta sen kaatamiseen. Aivan. Luulimme olevamme niin fiksuja. Toimiko se? Ei aivan. Päädyimmekin kaatamaan maljakon. Voi ei. Ryöstömme oli muuttumassa katastrofiksi. Mutta me olimme perään antamattomia. Meidän oli pakko maistaa noita keksejä. Niinpä lopulta turvauduimme tuoliin ylettääksemme purkin luo. Kyllä. Voitto oli meidän. Saimme vihdoin keksipurkin takaisin. Ja sitten me ahmimme heidät kuin mestarit. Se oli makein palkinto ponnisteluistamme. Muistatko, miten meillä oli murusia kaikkialla kasvoillamme? Niin on. Nuo olivat parhaimpia keksejä, joita olen koskaan maistanut. Vieläkin naurattaa, kun ajattelen sitä päivää. Se oli täydellinen sekoitus iloa ja kaaosta. Meidän pitäisi joskus tehdä tuo ryöstö uudelleen. Olen täysillä mukana. Suunnitellaanpa äärimmäinen keksiryöstö. Muistatko ne loputtomat kesät, kun leikimme ulkona koko päivän? Kuinka olisin voinut unohtaa? Tuntui kuin aika olisi pysähtynyt. Ajoimme pyörillä auringonlaskuun asti. Sellaisia päiviä ne olivat. Kyllä. Ja meillä oli mahtavia seikkailuja tutkiessamme naapurustoa. Muistan vieläkin sen päivän, kun menimme ensimmäistä kertaa rannalle. Se oli unohtumatonta. Rakensimme suurimman kuviteltavissa olevan hiekkalinnan. Ja koristelin sen simpukoilla ja merilevällä. Se näytti upealta. Olin vakuuttunut, että se kestäisi ikuisesti. Kunnes vuorovesi tuli, eikö niin? Kyllä.
En voinut uskoa silmiäni, kun se huuhtoutui pois. Olimme aivan murtuneita. Mutta nauroimme sille pian sen jälkeen. Ehdottomasti. Yritimme jopa pelastaa sen kuin todelliset sankarit. Kuulen yhä meidän huutavan, pelastakaa linna. Se oli todella dramaattinen hetki 2 lapselle. Ja päädyimmekin polskimaan aaltoihin. Nuo spontaanit hetket olivat kesän parasta antia. Oliko sinulla jokin rakkain muisto tuolta kesältä? Rakastin jäätelökierroksiamme rantakauppaan. Voi kyllä. Jäätelö oli taivaallista. Mikä oli suosikkimakusi? Rakastin suklaakeksitaikinaa. Entä sinä? Olin ihan ihastunut sateenkaarisorbettiin. Niin virkistävää. Meidän olisi pitänyt järjestää jäätelön maistelukilpailu. Se olisi ollut eeppistä. Olisimme voineet laittaa suosikkimme järjestykseen. Kuinka voisimme unohtaa tuon kesän? Se oli puhdasta autuutta. Olen samaa mieltä. Se on aarre, jota tulen aina vaalimaan. Luodaanpa tänä vuonna uusia kesämuistoja. Takapihamme oli todellakin seikkailu, joka odotti tapahtuvansa, eikö niin? Ehdottomasti. Se oli kuin oma pieni maailmamme täynnä mysteerejä. Muistan sen ajan, kun löysimme pensaiden takaa tuon piilotetun puutarhan. Kyllä. Tuntui kuin olisimme löytäneet salaisen paratiisin. Vietimme tuntikausia tutkien sen jokaista nurkkaa. Ja me teeskentelimme olevamme tutkimusmatkailijoita, jotka etsivät kadonneita aarteita. Muistatko sen aarrekartan, jonka teimme? Kyllä. Piirsimme sen väriliiduilla ja merkitsimme siihen XN. Olimme vakuuttuneita siitä, että haudattu aarre odotti meitä. Nauran vieläkin ajatellessani, miten me kaivoimme tuon valtavan kuopan. Eikä löytynyt muuta kuin ruosteisen vanhan lelun. Mutta se tuntui silloin suurelta löydöltä. Juuri niin. Se kaikki oli osa seikkailua. Oletko koskaan ajatellut, mitä sinne oikeasti haudattiin? Kuvittelin sen olevan täynnä kultaa ja jalokiviä. Ja minä uskoin sen kuuluvan merirosvolle. Kuinka mielikuvituksellisia meillä olikaan. Olisimme voineet kirjoittaa tarinan. Meidän olisi ehdottomasti pitänyt. Ei ollut koskaan tylsää hetkeä. Muistatko linnoituksen, jonka rakensimme merirosvojen vartioimiseksi? Kyllä. Me olimme rohkeimmat aarteemme puolustajat. Ja me käytimme keppejä miekkoina. Mikä näky meidän on täytynyt olla? Pelottomat soturit, valmiina suojelemaan valtakuntaamme. Nuo päivät olivat taianomaisia. Toivon, että voisimme elää ne uudelleen. Minä myös. Luodaan uusi takapihan seikkailu. Muistatko sen jännityksen, kun kuulit jäätelöauton kilinän? Voi, ehdottomasti. Se oli kuin musiikkia korvillemme. Ryntäsimme ulos toivoen, että se pysähtyisi lähellämme. Ja meidän piti aina kerätä kolikkomme nopeasti. Muistan laskeneeni taskurahaani vimmassa.
Olimme kuin pieniä kilpa-autoja, jotka syöksyivät kadulle. Ja makujen valitsemisen jännitys oli valtava. Valitsin aina tuplapallollisen suklaafudgea. Klassinen valinta. Ihastuin sateenkaaren väriseen koristekartioon. Nuo strösselit tekivät kaikesta juhlavampaa. Oletko koskaan yrittänyt vaihtaa ilmaista herkkua? Ai niin. Kerran tarjouduin pesemään rekan ilmaista jäätelöä vastaan. Toimiko se? Ei ollenkaan. Jäätelömyyjä vain nauroi. Todella hulvatonta. Me olimme melkoisia neuvottelijoita silloin. Kyllä. Ja muistatko sen kerran, kun yritimme myydä limonadia ostaaksemme jäätelöä? Kuinka olisin voinut unohtaa? Miimme hädin tuskin kupillista. Mutta yritimme silti. Innokkuutemme oli vertaansa vailla. Se oli kaikki osa hauskanpitoa. Vaiva kannatti. Ja kun vihdoin saimme jäätelömämme, se oli täyttä autuutta. Tunnen vieläkin sen makean, kermaisen herkun maun. Jäätelö tuntui aina maistuvan paremmalta kuumina kesäpäivinä. Se oli kuin palkinto kovasta työstämme ja ahkerasta työstämme. Vaalin noita hetkiä. Ne olivat täynnä iloa ja naurua. Minä myös. Etsitäänpä taas jäätelöauto. Loistava idea. Jäätelöseikkailut odottavat meitä. Muistatko seikkailumme lumotussa metsässä? Kuinka olisin voinut unohtaa? Tuntui kuin olisin astunut suoraan satuun. Uskoimme sen olevan täynnä taianomaisia olentoja ja kätkettyjä salaisuuksia. Kyllä. Olin vakuuttunut, että löytäisimme yksisarvisen, jos etsisimme tarpeeksi tarkasti. Ja luulin, että keijut tulisivat ulos leikkimään, jos laulaisimme. Meillä oli niin vilkas mielikuvitus. Mikä taianomainen paikka se olikaan? Voin yhä kuvitella puut, jotka tuntuivat kuiskailevan meille. Ja kukat, jotka kimaltelivat auringonpaisteessa. Löysitkö koskaan sitä taikakiveä, jonka luulimme toteuttavan toiveet? Niin teinkin. Muistan vieläkin, kun esitin toiveeni ja heitin sen puroon. Mitä toivoit? Toivoin loputtomia kesäseikkailuja. Tuo on ihana toive. Toivoin puumajaa täynnä karkkeja. No se on kyllä toteuttamisen arvoinen toive. Meidän olisi pitänyt yhdessä toivoa aarrekarttaa. Se olisi johtanut meidät lukemattomiin seikkailuihin. Uskon edelleen, että metsä kätkee sisäänsä monia salaisuuksia. Mietin, onko se vielä tänäkin päivänä yhtä taianomainen. Meidän pitäisi palata takaisin ja tutkia sitä uudelleen. Kyllä. Katsotaanpa, voiko mielikuvituksemme sytyttää taian uudelleen. En malta odottaa, että pääsen elämään uudelleen nuo lumotut hetket. Se tulee olemaan matka täynnä ihmeitä ja jännitystä. Muistatko sen eeppisen perhematkan, jonka teimme? Ehdottomasti. Se oli yksi lapsuuteni parhaista kokemuksista. Pakkasimme niin paljon eväitä, että luulin auton räjähtävän. Kyllä.
Muistan vieläkin loputtoman määrän sipsejä ja keksejä. Ja miten me väittelimme parhaasta soitettavasta musiikista. Minä olin aina klassisen rockin kannalla, kun taas sinä suosit poppia. Se oli musiikillinen taistelu takapenkillä. Mutta meillä oli hauskaa laulaessamme, eikö niin? Niin todellakin. Konserttimme olivat legendaarisia. Ja matkan varrella näkemämme maisemat olivat henkeä salpaavan upeita. Rakastin vuoria ja avoimia peltoja. Muistatko piknikin, jonka söimme järven rannalla? Se oli taianomaista. Ruokimme ankkoja ja esitimme toiveita. Kyllä. Toivoin loputonta jäätölömäärää. Toivoisin lisää tuollaisia seikkailuja. Se oli täydellinen päivä täynnä naurua ja iloa. Ja kun leikimme, minä vakoilen ajanvietteeksi. Olin siinä pelissä kamala. Valitsin aina vaikeimmat asiat. Mutta se teki matkasta entistäkin viihdyttävämmän. Jokainen pysähdys oli seikkailu itsessään. Nuo pienet tienvarsinähtävyydet olivat kiehtovia. Nauran vieläkin ajatellessani sitä jättimäistä kumikanaa. Voi kyllä. Se oli typerin näky ikinä. Meidän pitäisi suunnitella pian uusi automatka. Muistatko, kun löysimme sen salaperäisen lemmikin takapihaltasi? Kuinka olisin voinut unohtaa? Se oli pörröinen pikkukissanpentu. Kyllä. Olin vakuuttunut, että se oli kadonnut ja tarvitsi apuamme. Olimme päättäneet löytää sen omistajan, eikö niin? Ehdottomasti. Teimme lentolehtisiä ja koputtelimme oviin. Ja kaikki luulivat meitä vain 2 innokkaaksi lapseksi. Mutta olimme tosissamme tehtävämme kanssa. Annoimme kissanpennulle jopa nimeksi Viiksi. Se oli täydellinen nimi. Näitkö, kuinka se seurasi meitä kaikkialle? Se oli kuin se olisi tiennyt, että olimme sen uusia ystäviä. Tykkäsin siitä, miten se leikki langan kanssa. Niin suloinen. Ja miten se hyökkäisikään kaiken liikkuvan kimppuun. Siinä oli niin leikkisä henki. Halusin pitää sen ikuisesti. Minä myös. Mutta tiesimme, että meidän oli löydettävä sille koti. Muistatko, kun vihdoin löysimme omistajan? Kyllä. Pieni tyttö oli riemuissaan nähdessään Viikset taas. Tunsin sekoituksen onnea ja surua. Sama täällä. Oli haikeaa sanoa hyvästi. Mutta tiesimme tehneemme oikein. Juuri niin. Me olimme sankareita omalla tavallamme. Tuo seikkailu opetti meille ystävällisyyttä ja vastuullisuutta. Kyllä. Ja se sai minut arvostamaan lemmikkejä entistä enemmän. Meidän pitäisi harkita lemmikin hankkimista jonain päivänä. Kuulostaa upealta idealta. Toteutetaan se yhdessä. Muistatko koulun kykykilpailun jännityksen? Kuinka olisin voinut unohtaa? Olin niin hermostunut ennen lavalle menoa. Olit mahtava. Taikatemppusi häikäisivät kaikki.
Kiitos. Harjoittelin viikkoja. Nautitko esityksestäsi? Rakastin sitä. Laulaminen kaikkien edessä tuntui jännittävältä. Äänesi oli uskomaton. Valloitit yleisön. Muistan nähneeni kaikkien hurraavan ja taputtavan. Huoneen energia oli sähköistä. Minulla on vieläkin perhosia päässäni ajatellessani sitä. Mikä oli suosikkiosuutesi esityksessä? Ehdottomasti silloin, kun yleisö lauloi mukanani. Se oli taianomainen hetki. Sait kaikki yhteen. Ja mahtava finaalinne katoamisnäytöksen kanssa oli eeppinen. Melkein mokasin sen, mutta sain sen korjattua juuri ajoissa. Jännitys teki siitä entistäkin jännittävämmän. Muistan suosion osoitukset. Tuntui kuin olisimme olleet tähtiä. Se oli niin suuri itseluottamuksen piristysruiske meille molemmille. Kyllä. Se opetti meitä omaksumaan kykymme ja loistamaan. Kaipaa niitä huolettomia esiintymisen hetkiä. Minä myös. Meidän pitäisi järjestää oma kykykilpailu. Todella upea idea. Näytetäänpä taas taitomme. En malta odottaa, että näen mitä kaikkea me yhdessä luomme. Muistatko eeppiset Halloween asumme? Kuinka olisin voinut unohtaa? Me olimme täydellinen kaksikko. Sinä olit velho ja minä olin keiju. Kyllä. Rakastin kimaltelevaa viittaani ja taikasauvaani. Ja siipeni olivat niin värikkäät. Näytimme fantastisilta. Saimme kehuja kaikkialla, minne menimme. Nauran vieläkin ajatellessani, miten harjoittelimme taikatemppujamme. Kyllä. Yritimme tehdä vaikutuksen kaikkiin loitsuillamme. Muistan, että melkein muutit karkkini sammakoksi. Se oli lähellä. Yritin vain olla dramaattinen. Se lisäsi hauskuutta. Olimme varsin lumoava pari. Ja kummitustalo, jossa kävimme, oli jännittävä. Olin kauhuissani, mutta pidit kädestäni kiinni koko ajan. Lupasin suojella sinua aaveilta. Ja niin teitkin. Tunsin itseni rohkeaksi kanssasi rinnallani. Rakastin sitä, miten juoksimme talosta taloon keräten karkkia. Illan loppuun mennessä laukut olivat ääriään myöten täynnä. Ja muistatko kurpitsan veistokilpailun? Kyllä. Teimme kurpitsoihin hassuimmat naamat. Ne olivat korttelin parhaat koristeet. Minulla on vieläkin kuvat. Näytimme niin onnellisilta. Halloween oli aina läpsuutemme kohokohta. Olen samaa mieltä. Suunnitellaanpa tänä vuonna taas eeppinen Halloween. Ehdottomasti. En malta odottaa, että pääsen luomaan lisää aavemaisia muistoja. Muistatko salaisen kerhotalomme? Kuinka olisin voinut unohtaa? Se oli meidän pieni piilopaikkamme. Koristelimme sen kaikilla lempiasioillamme. Kyllä. Siellä oli julisteita,
tyynyjä ja jopa koristevaloja. Se tuntui taianomaiselta retriitiltä juuri meille. Meillä oli oma erityinen kylttimme pitääksemme sen salassa. Aikuisille sisäänpääsy kielletty, jos muistan oikein. Se teki siitä entistäkin eksklusiivisemman tuntuisen. Meillä oli niin paljon seikkailuja siellä, suunnittelimme seuraavia muuttojamme. Ja me jakaisimme myös kaikki salaisuutemme. Muistan vieläkin päivän, jolloin kättelimme salaa. Kyllä. Se oli niin monimutkainen, että olisimme voineet olla vakoojia. Jäimmekö koskaan uteliaiden sisarusten kimppuun? Vain kerran. Pikkuveljesi kurkisti sisään, muistatko? Voi kyllä. Ajoimme hänet nopeasti pois. Emme voineet antaa kenenkään pilata salaista maailmaamme. Jokainen tapaaminen tuntui suurelta tapahtumalta. Ja teimme suunnitelmia aarteenetsintöjä ja seikkailuja varten. Nuo aivoriihisessiot olivat parhaita. Mielestäni meidän olisi silti pitänyt kirjoittaa kirja seikkailuistamme. Se olisi ollut mahtavaa. Meillä oli niin paljon ideoita. Meidän pitäisi luoda kerhotalomme uudelleen tänään. Kyllä. Palautetaan salaisen piilopaikkamme taika. En malta odottaa, että näen mitä keksimme. Muistatko syntymäpäiväjuhlani sinä vuonna? Kuinka olisin voinut unohtaa? Se oli upeaa. Olin niin innoissani päästessäni juhlimaan kaikkien ystävieni kanssa. Koristelu oli upea. Panostit täysillä. Kyllä. Minulla oli värikkäitä ilmapalloja ja jättimäinen kakku. Ja juhlapelit olivat niin hauskoja. Leikimme tuoleja ja kävimme aarteenetsinnässä. Rakastin aarteenetsintää. Löysimme kaikki ne piilotetut herkut. Muistan vieläkin dramaattisen X merkitsee pisteen hetkesi. Tuntui kuin olisimme olleet oikeita merirosvoja seikkailulla. Ja kun me kaikki lauloimme hyvää syntymäpäivää, se oli taianomaista. Hymysi valaisi koko huoneen. Olin niin kiitollinen, että kaikki olivat paikalla. Ja kakku. Se suklaakakku oli jumalainen. Luulen, että me kaikki palasimme sekunneiksi. Ehdottomasti. Maistan vieläkin tuon herkullisen kuorrutteen. Muistatko tekemämme juhlalahjat? Kyllä. Loimme pieniä herkkupusseja kaikille. Ne olivat niin huomaavaisia lahjoja. Kaikki rakastivat niitä. Se teki juhlista entistäkin erityisemmät. Tunsin itseni maailman onnekkaimmaksi ihmiseksi. Se oli päivä täynnä naurua ja iloa. Kumpa voisimme elää tuon päivän uudelleen? Minä myös. Suunnitellaanpa taas unohtumattomat syntymäpäiväjuhlat. Muistatko ystävällisen kilpailuhenkisen seurustelumme kadun toisella puolella olevien lasten kanssa? Kuinka olisin voinut unohtaa? Kaikki oli todella hauskaa. Kilpailisimme kaikessa kilpailuissa, peleissä, missä ikinä keksitkin. Kyllä. Ja panokset olivat aina korkeat.
Luulen, että meillä oli jopa pokaali voittajalle. Niin teimmekin. Löysimme kiiltävän muovimukin. Ja otimme sen hyvin vakavasti, eikö niin? Ehdottomasti. Jokainen peli tuntui mestaruudelta. Muistan järjestämämme mahtavan pyöräkilpailun. Kyllä. Se oli intensiivistä. Olin päättänyt voittaa. Ja minulla oli salainen strategiani voittaa sinut. Mikä oli salaisuutesi? Minun täytyy tietää se nyt. Aioin ottaa oikotien puiston läpi. Nerokasta. Kumpa olisin itse ajatellut tuota? Olimme niskasta niskaan koko matkan. Muistan vieläkin maaliviivan, mikä kiire. Ja kun ylitin ensimmäisen kerran, olin haltioissani. Ansaitsit voiton. Ajoit kuin ammattilainen. Mutta parasta oli juhlia yhdessä jälkikäteen. Kyllä. Me kaikki jaoimme välipaloja ja nauroimme kilpailuhenkisyydellemme. Kyse oli vain hauskanpidosta, ei vain voittamisesta. Juuri niin. Nuo hetket lähensivät meitä kaikkia. Arvostan sitä ystävällistä kilpailua. Minä myös. Järjestetäänpä yhdessä naapuruston pelipäivä. Voitko uskoa, että se oli koulun viimeinen päivä? Tuntuu kuin vasta eilen olisimme olleet hermostuneita ensimmäisestä päivästämme. Ja nyt me olimme valmiita juhlimaan kesää. Se päivä oli täynnä odotusta ja jännitystä. Muistan kaikkien kirjoittaneen toistensa vuosikirjoihin nimikirjoituksia. Kyllä. Nuo viestit olivat niin sydämellisiä ja hauskoja. Minulla on omani vieläkin. Se on täynnä ihania muistoja. Minunkin. Se oli kuin ystävyyden aarreaitta. Meillä oli pienet läksiäisjuhlat, eikö niin? Kyllä. Meillä oli kuppikakkuja ja pelejä luokassa. Ja parasta oli jäätelöannosbaari. Täytin omani täyteen kaikkia mahdollisia täytteitä. Olin niin keskittynyt täydellisen yhdistelmän löytämiseen. Ja me kaikki otimme hassuja valokuvia muistoksi päivästä. Tykkään katsella noita höpsöjä kuvia jälkeenpäin. Se vangitsi tulevan kesän ilon ja jännityksen. Tunsin sekä iloa että surua jättäessäni hyvästit kaikille. Sama täällä. Mutta tiesimme, että seikkailuja odotti meitä. Lupasimme pitää yhteyttä ja pitää hauskaa kesästä. Ja niin me teimmekin. Kesäseikkailumme alkoivat heti sen jälkeen. Nuo muistot ovat yksiä suosikkejani. Arvostan jokaista koulussa jaettua hetkeä. Lupaamme luoda entistä enemmän muistoja tänä kesänä. Ehdottomasti. Kohti seikkailun taiteista kesää.